Joten täällä on tää vittu koulu, johon me ollaan pian menossa. Hei, minä No, mua ei vittu kiinnosta. Ja tää on jotain vittua. Tässä on tää omenapuista. Mä en oo todellakaan varastanut omenoita niinku 50 kertaa. Hei, minä. Näitä vitun oppilaita ja kaikki. Minä olen opettaja, kaikki minä puolet. olen demoni en kissa. No, Ja nyt mä pyörin. No niin, nyt opetellaan matikkaa. Ei No kun ei, espanjaa, kun kun nyt matikkaa. Ei. Vittu, mitä te vittu teette? Mitä ihmettä? Sulla on paskat arvosana. Ja nyt sä kuolet. Haista paska. No ei. Kannattais varmaan juosta. Juoksemisen ääni. Tule tänne. En. Homot saa kuolla. Mä olen homofobinen. Se on itse homo. Nyt sitten ovi perseeseen. Apua. Mä kuolen. Älä naura, koska sä kuolet. Mä kuolen. Miten sä voit mokata noin vitun huonosti? Mitä tuolla tapahtuu? Jee, jam, aamupalaa. Jee, mä en saanut kunnon aamupalaa. Täällä tapahtuu. Vittu. Hei! Nyt Mä en just tappanut jotain. Minä Mä olen oon suomen aika kielen homo. opettaja. Mä oon aika homo. Täällä on tämä hieno uima-allaspaikka. Ja muutamat lapset on hukkunut. Ei vittu. Minä hukun. Hei, miten menee? Kuolasi. Kaikki on kivaa, kunnes joku kuolee. Niin, mä olen samaa mieltä. Ei! Oi ei, kuolen. Mene vittuun. Ja tämä on hieno avi, mä aion niinku varastaa ton kyltin ja muuttaa sen exit-kyltiksi, vaikka se ei ole exit. Vittu. Siellä on semmonen kiva tyyppi, joka on todellakin mun tyttöystävä ja sillä on kivat kynnet. Se raapii mua sen kynsillä, se on todella kuumaa. Mahtavaa. Apua, mä tipuin. Okei. Portaat! Mä vihaan näitä portaita. Okei, mä oon nyt aika homo. Arvaa mitä? Oi ei. Juokse. Et sä halua nähdä mun asettaa? Ei. Vittu, mä menen piiloon, sun on niin tyhmä, että sen löydä mua täältä. Minä olen suomen kielen opettaja, sinä. Et sä sano mitään muuta. Oi ei. Hyvää syntymäpäivää. Ei. Lentopalloa. Kuolen pian. Nyt sä kuolet. Oi ei. Mä äkkiä. Ei. Vittu. Okei, mä kuolen. Hähä, nyt kuole. Miksi sä oot niin surkea matikassa suomen kielessä kaikessa? Aika mun kaveri. Mitä helvettiä? Ehkä sun pitäis vain juosta. Okei. Voi kamala. Kuolemaa! 2,3. Älä mene! Surprise, bitch! Et sä kuolet. Onneksi olkoon. Hyvää syntymäpäivää. Ei. Sä oot paska kaikessa, nyt sä kuolet. Niin mä olen, mutta se on paskempi. Ei. Miten sä kehtaat sanoa noin, mä oon Slenderman. Ulos mun huoneesta laita ovi kiinni perässä. Okei. Sä et oo enää paperia. Sä oot nyt ihminen. Sä näytät ihan Frisk Undertaleilta. Kuole, please! Yeah. Oletko brittiläinen? Mun paras kaveri on kuollut! Mun on kuolleena. Tää oli todellakin pränkki. Miksi te ootte niin vitun homoja? Sä oot homompi, hei. Kaunis. Tässä on tämä vitun surkea tarina.